Uskotko jos kerron, että Suomesta löytyy järvi, mitä ei pitäisi olla olemassa? Järvi, jonka pinnalalta löytyy Suomen luontoonkin kuulumattomia kalalajeja. Saimme aikoinaan mysteerisen sähköpostiviestin henkilöltä, joka oli ollut 90-luvun alussa kesätöissä eräällä kalakasvattamalla. Siellä tehtiin salaisia tutkimuksia eri kalalajeista, niiden käytöksestä ja menestymisestä Suomen vesissä. Ja heillä oli yksi supersalainen järvi, keskellä ei mitään, minne he koeistuttivat toistaan erikoisempia lajeja, joita ei normaalisti nähdä Suomen vesissä. Hän vinkkasi meille tämän salaisen järven koordinaatit ja pyysi käymään katsomaan, mitä yllätyksiä pinnan alta löytyy vielä 30 vuoden päästä. Onko jokin pitkäikäinen laji kasvanut siellä jättiläiseksi, tai onko jotkut lajit alkanut menestymään ja lisääntymään ihan luontaisesti? Me lähdimme ottamaan siitä selvää. No niin, aika huikeet. Päästiin rantaan, heitin tuossa vähän pintoa kalaa ja sellainen niin kuin isompi kala vähän hääty pienempi, että se on niin kuin aika tappisjännitystä, mitä tulee tapahtumaan. Harvoin ollut kyllä näin fiiliksissä oikeasti, niin kuin, oi mitä hittoa. Kokeile heittää jo siellä. Ai. Ainakin pintoa kalaa, katsotaan. Kato, hetikään hakemassa. Eli tosiaan kun meillä ei ole mitään oikeastaan haju, mitä me täältä ollaan niin oikeasti siis edes kalastamassa, niin me otettiin vähän niin kuin kaikkea. Oi. Mikä laji? Onks? Ei mitään haju, mikä tää on. Tosi pieni näköjään. Nyt toki. Ei nyt toki. Pitää ehkä ottaa nopeampi tarkka sit vaan. Mitä tässä oikein tapahtuu? Ei kyllä mitään haju, mitä nää on. Luulisin, että nää olisi sorvia tai jotain, ne olisi jäänyt kiinni kyllä. Tulee ihan mieleen ne ajat, kun me ollaan aikanaan Limppajärvellä perhopallolla. On se sorva. Vitsi, Kato vaan. hyvän kokoinen. Tää ei ollut vielä ehkä niinku sellainen uusi mystinen kala. Ensimmäinen myös perhosorva 20 vuoteen. Niin viimeksi silloin Limppajärvellä aikanaan me ollaan oltu junnuun ja ollaan koitettu saada isoja sorvia. Katsottu, kun rantavesissä vaan menee semmosia isoja kookkaita hahmoja. No, ainakin ruokaa täällä on jollekin. Arvita, mä luulin, että tuli tuon kultarikka. Mä olin sitten kultakalaa. Nyt tää voi olla niitäkin. Mä olin oikeesti miettiä, että onko se kultakalaa. Annetaan kaveri vapauteen. Ensimmäinen mysteerikala, klassinen suomalainen sorva ja perinteinen. Infot tosiaan annettu silleen, että salainen istutuspaikka ja vähän kaikkea on kokeiltu ja täällä voi käytössä olla mitä vaan. Joo, kalakasvattama entinen työntekijä. Nyt on kulunut riittävästi aikaa, että rikos on vanhentunut, niin paljasti meille tämmöisen mestan, missä oikeasti voi olla ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan, ja pitäisikin olla ihan mitä vaan. Semmosia, mitä ei välttämättä Suomessa edes olla. Mitä se on spekuloida? Mitä tavallaan lajeja täällä voisi olla? No ainakin täällä voi olla periaatteessa harmaanieriä, mikä on tuotu muistaakseni Kanadasta. Jep. Ja sitten täällä voisi olla todennäköisesti siis ehkä aurinkoahventa, meribassia. Ja tuo bassijuttu on mielenkiintoinen, koska se me ollaan kuultu aikana, että sitä on koitettu Suomeenkin istuttaa vähän niin kuin ruokakalan mielessä, lähtisikö menestyy. Sitten tietenkin perus nämä sammet, karpit. Monni. Joo. Ja nimenomaan semmoisia, mitä niin kuin haluttu selvittää, että menestyykö Suomessa, miten se kalalaji käyttäytyy. Sellaisia kaloja. Vähän niin kuin vähän semmoista 50-luvun meininkiä, että kokeillaan ja katsotaan ja seuraamukset tulee perässä ja se jos tulee. No mutta eiköhän lähetä kalaa ja vähän tehdään kaikki erilaista omaa juttua tässä ja katsotaan mikä toimii. Ja yritetään saada mahdollisimman paljon selvitettyä, että mikä tämä mysteeri on, että mitä täällä oikeasti on. Jep. Mä otan jikivehkeet ja renkaan. Mä lähden testaamaan, onko täällä minkälaista petokalaa mahdollisesti istutettu. Olvi nyt aloitti tuolla perholla hyvin, niin varmaan lähtee perholinjalla ja palejaa rantaan onkimaan. Ja annetaan hetki aikaa eri metodeilla ja jos joku alkaa toimia, niin sitten hetki panostaa sit siihen. Kala. Ja hyvä kala. Ja hyvä kala. Hyvä.
Hyvä ahve, se iso ahve. Oi, jumakauta. $36–37 senttiä. Joo, 36–37 senttinen. Tällä kellontarenkaan mitalla mitattuna. Noniin, eli perho saatiin kalaa, klassisia tavallisia sorvia meille. Tuli aika montakin itse asiassa, että nymfiä ja vähän pintaperhoja vaan vaihdeltiin, mutta nyt vaan sorvat oli meidän kohteena. Että kulta-ahvenet, monnit, kaikki muut jäi nyt saamatta. Että katsotaan, Janihan tosiaan sai myös ahveneet. Että täällä ei ollut vielä uusi laji, että katsotaan, mä lähden varmaan teleonkia palettaa kyyleen ja lähdetään vielä vähän vaihtaa menetelmiä, että mitä tulee, että näkee mitä täällä voisi olla. Nyt on vähän aikaa ongintaa takana. Tuosta tuli aika peruslajit, eli pientä särkeä, pientä sorvaa. Ei oikeastaan mitään sen kummempaa. Ja mä nappasin sitten muutaman kala täkyksi ja nyt viritin äsken täkyongen pyyntämään. Ja kokeillaan vähän eri kulmasta, että jos se täky voisi tuoda jotain semmoisia uusia lajeja, mitä ei osattu vielä ajatella. Täkyonginta on mulla aika uutta, niin tää menee vähän harjoittelusta samalla, mutta pakko se on kokeilla nimenomaan, ettei se mene vaan siihen pelkästään onginnaksi, mikä se herkästi menee. Että kokeillaan ottaa sitä vähän uutta kulmaa kanssa. Katsotaan, ei voi tietää ikinä. Jos ajatellaan ihan vaan niinku, unohdetaan nuo kaikki haikalat ja kultakalat ja superkalat, mitä niinku tänne on joku hullu tiedemies joskus laittanut. Jos mietitään vaan sitä, että me tiedetään myös, että ne on testannut erilaisia rapukantoja, istuttanut erilaisia rapuja, niin me ei tiedetä, jos joku rapu on vaikka oikeasti sellainen ihan superrasvainen ja superhyvää ruokaa ahvenille, että tämä saattaisi olla niinku ihan järkyttävä ahvenpaikka esimerkiksi myös. Sitten tämmöisiä niin sä et ikinä tiedä, ellei sä kokeile. Täkyy viedä. Noniin, jes, kalaki. Täkös, mikä on? Oisko ahven? On ahven, onko oikeesti ahve? On ahve. Oi. Oi, come on! Nätti. Ahven täkyllä. On kyllä siistiä. Ei oo mikään nyt super iso. Semmonen 300 grammaa tää ehkä oikeesti on, mutta täkyllä aika sikasiisti kala. Päästetään takaisin. Katsotaan tuleeks jotakin muuta. Ihan järkyttävä mulaus yhtäkkiä tuolla. Just kun puhuttiin näistä niinku, mitä kaikkia petokaloja voi olla. Siis vitsi, se oli iso. Aallot tulee tuolta edelleen. Nyt mä vaihdan kaukaa jonkun toisen vieheen ja... Vitsi jännittää, Olavi. siis toi oli niinku... Toi oli siis tosi iso kala. Mä laitan chatterbaitin. Mä en nyt muista edes kumpi kolos se tarkalleen oli. Mielestäni se oli tossa. Kala! Hyvä kala! Nyt voi olla mitä tahansa. Nyt vaan pitää toivoa, että ei oo hauki. Onko sulla kala kiinni? On hauki. Wow. Litsi laittaa kyllä. Oi. Vitsi mä toivon, Olivi, että sieltä tulee joku nieri. Hyvä kala. Itse, Janilla on se joku kala kiinni. Janilla on kala kiinni. Jännä nähdä mitä se Sanois hyvä kala vielä, että mitähän siellä on. Nyt on kyllä... Oikeesti? Ei oo mikään Onko se nähnyt sen vielä? Joo. On.
Jumalauta, kilo ahve. Hitto, se on hyvä kokoinen. Mitä hitto? Pakko sanoa, yllätys. Joo, aika nättiä kyllä. Ihan uskomaton mesta kyllä sinällään. Yritetään nyt etsiä kaikkea uutta ja sitä tuleekin yhtäkkiä ihan jäätäviä ahvenia silleen. Ei ole vielä löytynyt niitä tavallaan kaloja, mitä me etsitään. Eli meillä ei ole mitään tietoa, mitä täällä on, joten kaikki tulee silleen yllätyksenä. Ja tääkin on todellakin yllätys. Että me tiedetään, että tänne on myös tehty siis erilaisia rapuistutuksia. Ja moni tietää ahvenenkalastuksesta, että rapu ja ahven tarkoittaa hyvää ahventa. Ja tsekatkaa tätä. Ensimmäinen kunnon ahve, ihan karvavajaa alle 40 senttiä. Todella upea. Siis, jos tämmöisiä kaloja täältä tulee, niin mua ei hirveästi edes haittaa, vaikka me jää kaiken maailman kissakalat ja kultakalat täältä saamatta. Tästä tulee niinku ihan superhyvä ahvenpaikkakin voi tulla meille. Nyt tosiaan pikkuhiljaa ilta alkaa tulla ja laitetaan nämä rengas-sigihommat sivuun. Petokaloja me tuskin enää hirveästi pimeällä saadaan, paitsi semmosia, jotka metsästää sitten pohjalta, jos semmosia on täällä. Mutta nyt mä ajattelin soittaa Suomen vapaa-ajankalastajien kalatalousasiantuntijalle Juha Ojaharjulle ja vähän kysyä, että osaisiko se niinku arvioida, että millaisia kaloja ja lajeja esimerkiksi niinku tämmönen joku istutuskeskus on voinut joskus jonnekin tunkea. Et sanotaan, että tämä meidän niinku arviot ja arvaukset ei ole ehkä ihan niinku asiantuntija-arvauksia. Vätät sieltä kultakalat ja hait ja näin muka kuuluu tänne. Katsotaan. Nyt saadaan ehkä kättä pidempään, mitä täällä oikeasti voi olla. Ei, soitat kyllä ihan toimistotunteilla. Morjesta, morjesta. Hei, me ollaan tämmöisellä järvellä tai lammella, minne on huhujen mukaan tämmönen kalakasvattamo tehnyt koeistutuksia. Ja viimeiset havainnot on 90-luvun alulta, eli puhutaan aika vanhoista tiedoista, mutta onko teille päin tullut mitään huhuja, että millaisia kaloja ja millaisia koeeriä on jotkut tämmöiset kalojen istuttamot joskus tehnyt? Ainakin kultasäynä ja kultasuutari olisi semmoisia, mitä siellä olisi ollut viljelyssä. Mutta en tiedä, onko niitä istutettu, mutta ainakin niitä on ollut siellä. Mikä on kultasuutari? Onko se normisuutari, mutta kultaisen värinen? Joo, eli samalla lailla kuin kultakalakin on kullanvärinen. Joo, toisaalta taas se on semmoinen vähän väistyvä ominaisuus, että jos kultakalojakin nyt semmoisia kullanvärisiä johonkin laitetaan ja ne rupeaa lisääntymään siellä itsekseen, niin se se hiljalleen häviää se semmoinen kultainen värimuunnos sitten luonnonkaloissa. Okei, eli se voi olla, että niitä ei sitten enää ole. Ei välttämättä, ja sitten se, että ne on tietenkin petojen helpompi havaita semmoinen kullanvärinen. Niin. Mitäs muuta sitten, onko tuohon, me veikkaat itse jotain monnin sukuisia varmaan laitettu, niin mitäs sinne puolelle voi olla täällä? Mutta sehän on vanha kalan kasvattelu, mikä se on ollut, että mitä siellä sitten aikojen saatossa on testailtu ja mitä vaikka jostakin tyyliin 70-luvulla Venäjältä on tullut sitten sieltä, niin voi olla kyllä ihan mitä vaan. No niin, mutta me jäädään jännittämään, niin kiitokset tästä, niin me ilmoitetaan mitä tulee. Kiitos, moro. Kultasäynä, kultasuutari. Kultasuutari olisi siisti saada. Mutta nyt valmistaudutaan yöhön. Kultasuutari, kultasäynä riki on tässä. Onks kultasella kultasta? Kyllä, eli on tosiaan vielä kultainen syöttikin. Tää on tosi hyvä ainakin normisuutareille, mutta katsotaan. Väitän, että aika hito hyvä myös kultasuutareille. Tää on ihan pioneerityötä. Suomessa ei varmaan monia kultasuutareja onkin ja nyt me tehdään sitä ehkä jopa ensimmäisenä Suomessa. Katsotaan mitä tulee. Nyt joku kuljettaa. Teekö me tähän suoraan vaan? Kanssa melkein pakko, en mä tiedä usko, että otetaan sieltä. Otetaan se nyt. Tehdään vähän kevyempi vasta tällä kertaa. Onkin. Ei irtos, hitto. Oli hyvä kala, mutta irtos. Hitto! Tosi pitkäikäisiä lajeja on ainakin monnit. Sitten ainakin nämä sampikalat on varmaan kanssa aika pitkäikäisiä. Tietää vähän vaan ne Suomen peruslajit, eikä sit ihan hirveästi sit ulkopuolelta. Tuossa on tavallaan kaksi, joko se, että sen kalan pitää elää yli 30 vuotta, tai sitten se, että se pärjää tässä Suomen vedessä.
Et sit tavallaan, että jos olisi pärjännyt täällä joku kalalaji, niin olisiko se sit ikin selvinnyt? Oho. Mikä hitto se oli? Missä se oli siis? Siis ihan vähän lähellä tässä jossain. Mitä hittoa? Siis ihan jäätävä kokoinen kala. Tosi outo mulle. Oli. Ei saakeli. Ei saakeli. Ei ootko tosissaan? Joo. Hitto. Me ollaan täällä niinku pari tuntia. Ei mitään ja sit rani ja ollaan Mysteerilijärvellä vielä ja nyt se jäi sit mysteeriksi. Mä oon kyllä ihan kuollut. Mä oon sairaan kylmä. Mä en jaksa olla kyllä näin. Joo, ei kyllä tää nyt oli tässä. No mut jos te haluatte, että me otetaan vielä uusi erä tämän paikan Mysteerin kanssa, niin kommenttikenttään vaan viestiä ja jos löytyy toinen yhtä kiinnostava paikka, niin vielä saa antaa vinkkejä. Nyt tää oli kyllä tässä. Lähdetään kotiin. Tänään meni vinkkeille tehdä mitään. Adios.